ruoani, kun ei se olisi hyvä käydä. Kirit, kampit, ruoasikaset, ruoasikko oli pihalla piettiin siellä kesällä. Kaunis. Kapa pitää jäädä ruoasikkaa tulee. Ei. Tää muualla. Tää on huono, kun se on ruoasikko kirkulossa. Käydään huomulla. Illalla päivällä tanssitaan. Ja pitkän suorassa käytiin. Ja siinä hyviä koulu. Kävelin. Ei. Tunti yksi, kun tuli kerkesi toinen ja tuloa hyppäminen, että taas lähdetään. Niin, sillä pitkiä puolella kävi. Se oli saatana pahana. Ka siitä on. Millä tutustuttiin millään. Edellä kuulimme Suojärven Vekaruksesta kotoisin olevan mummoni Anna Zotsusen kertomusta nuoruutensa Brasniekoista. Haastattelu on vuodelta 1976. Tuolloin Anna oli 83-vuotias. Brasniekat kuuluvat ennen vanhaan Raja-Karjalassa säännölliseen elämänmenoon. Aiemmin ne olivat heimajuhlia, myöhemmin pyhimysten muistopäiviä. Brasniekka tarkoittaa suomeksi juhlapäivää. Brasniekkoja vietettiin kylien omien suojelupyhimysten muistopäivinä, esimerkkinä mainitsen salmilaiset Miikkulan päivän, emäpäivän, Petrun päivän ja Jyrin päivän Brasniekat. Salmin ylösnousemuksen pokostolla Brasniekkoja vietettiin vuodessa 21 eri kylässä. Nämä kyläjuhlat olivat usein kaksipäiväisiä ja Brasniekat aloitettiin aamulla kirkossa tai tsatsonassa pidetyllä rukoushetkellä. Päivällä Brasniekka-vieraat söivät juhla-aterian ja illalla Brasniekat jatkuivat taljankan tahdittamilla tansseilla, joissa tanssittiin ristikontraa, riivattua, kasareikkua tai siiputusta. Ennen pitkään nuoriso aloitti pitkään puoruaan, jossa tytöt kävelivät rivissä kyläkujaa pitkin ja prihat etsivät itselleen tyttöä ja kysellen samalla joko siulon tietto vai yksin koot. Jos tyttö vastasi olemassa ilman tiettoa, poika otti tyttöä kädestä ja pian tytöllä oli sulhas ehdokas vierellä. Brasniekkoihin monet prihat lähtivät katsomaan itselleen sopivaa morsianta ja monet löysivät siellä tulevan elämänkumppaninsa. Brasniekkojen pitopaikka tsatsona tulee venäjän kielen sanasta tas, se tarkoittaa hetkeä. Suomeksi tsatsona sana tarkoittaa rukoushuonetta. Nimi viittaa siihen, että tsatsonassa toimitetaan hetkipalveluksia. Aiempina vuosisatoina Raja-Karjalassa oli ennen tsatsonia uhriaittoja, joita luterilaiset pitivät pakanallisena rakennuksena. Uhriaittoja poltettiin 1600-1700-luvulla ja myöhemmin niiden tilalle rakennettiin rukoushuoneita, joita kutsuttiin tuohon aikaan säässynä nimellä. Tsatsonia rakennettiin ennen vanhaa lähes jokaiseen Raja-Karjalan kylään, joissa asui ortodokseja. Tällä kerralla tutustumme Salmin pokostan kirkollisiin rakennuksiin. Videon kuvista suurin osa on museoviraston kokoelmista ja muutamia myös kuntien museoista. Salmin ylösnousemuksen pokostan kirkko mainitaan Vatjan viidenneksen verokirjassa vuonna 1500. Verokirjassa mainitaan Salmin kylinä muun muassa Tuloma, Karkusyrjä, Kovera, Lunkula, Oritselkä, Räimälä, Mantsinsaari ja Najoen kylä eli Miinala, Uuksu ja Varposyrjä. Salmin ensimmäinen kirkko rakennettiin Kirkkojoen kylään ja myöhemmin toinen kirkko tai tsatsona Miinalaan. Orusjärvelle puolestaan perustettiin 1400-luvun lopussa ortodoksinen luostari. Lieneekö tämä luostari ollut vatjalaisen viidenneksen verokirjassa mainittu Janajoen luona Valamon vapahtajan luostari? Joissakin arkistotiedossa luostari on mainittu Pyhän Nikolain luostari nimellä. Salmin seurakunta jakautui vuonna 1884 kahdeksi seurakunnaksi. Kun Mantsinsaaren, Lunkulansaaren
ja Uksalonpään asukkaat perustivat oman seurakunnan. Salmissa oli 1900-luvun alkuvuosina kirkot tulemassa Orusjärvellä, Manssilassa ja Mantsinsaaressa. Sasona oli tuossa vaiheessa parissakymmenessä Salmin kylässä. Vuonna 1939 Salmin ortodoksiseen seurakuntaan kuuluu noin 8500 henkeä, Mantsinsaaren seurakuntaan noin 1350 henkeä. Tuossa vaiheessa pappeja Salmin alueella oli 6, 3 pappia tulemassa, 1 Mantsinsaarella, 1 Manssilassa ja 1 Orusjärvellä. Salmin Kristuksen ylösnousemuksen muistolle pyhitetty kirkko rakennettiin mahdollisesti jo 1600-luvulla Kirkkojoen kylään. Tämä puukirkko tuhoutui 1700-luvun alkupuoliskolla. Uusi Herran kasteen muistolle pyhitetty puukirkko valmistui Kirkkojoelle vuonna 1786. Tätä kirkkoa korjattiin vuonna 1866. Ja kirkko siirrettiin vuonna 1882 Mantsinsaaren Peltoisten kylään kirkoksi. Tämä Peltoisten kylän kirkko tuhoutui myöhemmin talvisodan aikana. Salmin kunnallinen keskus sijaitsi aluksi Kirkkojoella myöhemmin tulemassa. Salmissa oli aikanaan Pyhän Nikolauksen kirkko ja Pyhän Marttyritar Paraskevan tsasona. Tulomajoen varrella olivat puolestaan suurmarttori Pyhän Grigoriuksen ja Pyhän Apostolin ja evankelista Johanneksen tsasonat. Salmin ortodoksisen seurakunnan viimeiseksi jäänyt pääkirkko Pyhän Nikolauksen kirkko rakennettiin tulemaan vuosien 1815-1824 välisenä aikana. Kirkko vihittiin käyttöönsä vuonna 1825. Kirkon rakennuttajana toimi kreivitär Anna Orlov-Tsemenskaja. Tätä pääkirkkoa korjattiin vuonna 1932 ja kirkko tuhoutui pahoin talvi- ja jatkosodan taisteluissa. Pyhän Nikolauksen kirkko korjattiin uudelleen jatkosodan aikana ja se vihittiin käyttöönsä 18. kesäkuuta 1944. Kahta päivää myöhemmin Salmin tulemasta jouduttiin luopumaan raskaiden taistelujen jälkeen. Pyhän Nikolauksen kirkko sijaitsee Tulemajoen länsipuolen mäellä ja se on ollut Salmin merkittävimpiä nähtävyyksiä aina näihin päiviin saakka. Kirkon alapuolelle Tulemajoen partalle rakennettiin vuoden 1910 jälkeen Sofian tai Seynin kappelina tunnettu rukoushuone. Kappalin nimi tulee venäläisen kenraalikuvernööri Seynin Sofia-vaimon nimestä. Tämä kappeli rakennettiin kenraalikuvernööri Seynin ja hänen vaimonsa Sofian vuoden 1910 Salmin vierailun jälkeen, mahdollisesti vuosina 1911-1912. Salmin ensimmäinen luterilainen rukoushuone tai kirkko valmistui Miinalan kylään 1600-luvulla. Tämän kirkon venäläiset polttivat 1700-luvun alussa. Tuleman kylän viimeiseksi jäänyt luterilainen kirkko valmistui puolestaan vuonna 1877. Tuolloin Salmin luterilaiset kuuluvat Impilahden luterilaiseen seurakuntaan kappeliseurakuntana. Tätä kirkkoa peruskorjattiin vuonna 1909 ja se vaurioitui talvisodan aikana. Kirkko peruskorjattiin jatkosodan aikana ja sitä käytettiin kesään 1944 saakka. Edellisessä videossani viimeisenä esittelin Hyrsylän mutkan läheisyydessä sijainneen Kotajärven tsasonan. Jatkamme Kotajärveltä etelän suuntaan Salmin Käsnäselän kylää. Kylän ensimmäinen suurmarttori Demetrioksen Tessalonikan prokonsulin tsasona rakennettiin Kalmistosaaren mahdollisesti jo 1600-luvulla. Tsasona oli räsistynyt 1930-luvulla ja Kalmistossa olleet vanhat kropnitsat olivat lahonneita. Uudempi Kalmisto perustettiin Käsnäselän niemen kärkeen ja sinne rakennettiin uusi tsasona. Kaunoselän kylä sijaitsi Käsnäselästä etelään
Kylän pyhälle Nikolaukselle pyhitetty Jasona siirrettiin 1910-luvulla naapurikylästä Orusjärveltä, kun Orusjärven kirkko valmistui vuonna 1909. Kaunoselän kylässä ei ollut kalmistoa, vainajat haudattiin Orusjärvelle. Kaunoselästä etelään oli Palojärven kylä, jossa oli Kristuksen temppelin tuomisen Jasona. Tämä Jasona sijaitsi vanhassa kalmistossa kylän itäpuolella Palojärveen pistävällä niemellä. Palojärven eteläpuolella oli Orusjärven kylä. Kylän suojelupyhimyksenä oli Miikkula. Jasonassa ja myöhemmin kirkossa oli Pyhän Miikkulan ikoni. Tämän ikonin eteen tultiin rukoilemaan penikulmien päästä aina rajan takaa Venäjältä. Kylän rukousanotta kutsuttiin Jumalan äidin murheissa lohduttajan Jasonaksi. Orusjärville valmistui vuonna 1910 Jumalan äidin muistoksi ortodoksinen kirkko. Se vihittiin 11. joulukuuta 1910. Orusjärven kirkon paikalla sijaitsi aiemmin Valamon luostarin tytärluostari. Vanhan luostarin paikalla oli hylätty kalmisto ja sen merkkinä satoja vuosia kasvaneet vanhat kuuset. Orusjärven kirkko oli vielä maantien varressa 2000-luvun alkuvuosina. Orusjärven vanha satsona siirrettiin kirkon valmistumisen jälkeen Kaunoselän kylään. Kanaprojärvi sijaitsi Orusjärveltä itään valtakunnan rajalla. Toinen puoli kylästä oli Venäjän puolella ja Kanaprojärvellä oli tietojenin mukaan kalmisto ja Jasona, joka oli 1930-luvulla jäänyt huonokuntoisuutensa takia käytöstä pois. Rajaselän kylää sijaitsi Mantsilan kylään koillispuolella. Kylässä oli pyhittäjän ja erakon Simeonin Stylitan muistolle pyhitetty Jasona. Mantsilan ja Virtelän kylät sijaitsivat rajalla Rajakonnunkylän naapurissa. Mantsilan vanha pyhän pappismarttori Vlasioksen Jasona valmistuu 1800-luvulla. Mantsilan kylään valmistuu vuonna 1903 Aleksander Nevskin muistolle rakennettu kirkko. Kirkon vihki käyttöönsä arkkipiispa Sergei 27. elokuuta 1906. Kun kirkko valmistui, vanha Jasona siirrettiin Karkun kylään. Mantsilan kirkkoa peruskorjattiin vuonna 1920 ja se jouduttiin korjaamaan jatkosodan aikana venäläisten muutettua välirauhan aikana kirkon viljavarastoksi. Tämän kirkon ikonit löytyvät jatkosodan aikana erään talon vintiltä. Mantsilasta lounaaseen Laatokan rannalla oli Karkun kylä, jossa kalmistokuusikon suojassa oli Mantsilasta siirretty rukoushuone. Se nimettiin Johannes Kastajan muistolle Jasonaksi. Raimelän kylä oli tulemasta vajaan 10 kilometriä itään. Kylässä oli apostolien Pietarin ja Paavalin muistolle Jasona. Varpaselän Jasonaa kutsuttiin ylienkeli Mikaelin ja martturien Floruksen ja Lauruksen Jasonaksi. Kalmisto perustettiin Varpaselkään 1800-luvulla. Jasonan ikää ei minulla ole tiedossa. Miinalan kylä on Salmin vanhimpia kyliä ja se sijaitsi Miinalanjoen varrella. Miinalassa oli herran äidin kuolonunojen nukkumisen Jasona. Miinala kutsuttiin vanhoissa papereissa Janajoen kyläksi. Tulomajoelta pohjoiseen oli Koveron kylä Tulomajoen varrella. Kylässä oli vanha pyhän Aleksander Syväriläisen ja Aleksander Nevskin Jasona. Mantsinsaaren seurakuntaan kuuluvat Mantsinsaaren lisäksi Uuksalonpää ja Lunkulansaari, myöhemmin Ala- ja Ylä-Uuksu. Lunkulansaaressa oli kolme Jasonaa. Kristuksen taivaisen astumisen Jasona sijaitsi saaren eteläosassa Hiivan kylässä. Se lienee rakennettu 1800-luvun alussa. Jasonan kalusteet löydettiin läheisestä viljapellosta jatkosodan aikana. Mantereen puoleisen Varpaselän kylässä oli Pyhän Johannes Kastajan Jasona. Saaren pohjoispäässä Kristuksen kirkastumisen Jasona Lunkulan kylässä. Erään lehden artikkelissa Jasona kutsut nimellä Taaborilla Herran kirkastumisen Jasona. Mantsinsaaren Mantereen puolella sijainnen Uuksalonpään niemessä
oli pyhän Nikolauksen tsatsouna. Matsinsaaressa oli kirkko Peltoosten kylässä ja tsatsouna eteläpuolen saarta olleen Työnpäisten kylässä. Työnpäisten tsatsouna oli pyhitetty pyhälle Iljalle. Se sijaitsi Kalmistossa. Matsinsaaressa oli maantien varrella pieni siitarin tsatsouna, noin 4 neliömetrin kokoinen. Aikaisemmin Matsinsaaressa vietettiin heinäkuun lopussa häränpäivää, jonka tarkoituksena oli suojella karjaa vahingolta. Matsinsaaren pohjoispään Peltosten kylässä oli pappila ja kirkko. Kirkko rakennettiin alun perin Kirkkojoelle vuonna 1786 ja se siirrettiin vuonna 1875 Matsinsaaren Peltoosten kylään. Kirkko vihittiin 14. elokuuta 1879 käyttöönsä ja se omistettiin Herran Pyhän Ristin muistolle. Samassa kylässä oli myös siidarin suvun rakentama pieni siidarin tsatsouna. Tulemasta Pitkärannan suunta oli Uusi kylä niminen kylä, jossa oli Kristuksen temppelin tuomisen tsatsouna. Pitkärannan naapurikylässä alauksussa oli vanhan kartan mukaan tsatsouna Uksunlahden kirkkonimessä. Tätä rukoushuonetta kutsuttiin Pyhän Nikolaan tsatsounaksi. Nykyään tsatsounan niemessä on suuri rakennus, mutta tsatsounaa ja sen ympäristössä sijainnutta kalmistoa ei näy maastossa. Yläuksun tsatsouna sijaitsi Uksunjoen ylittävän sillan pohjoispuolella. Kalmisto toimii edelleen kyläläisten hautasmaana ja siellä on pieni tsatsouna. Hautasmaan alueelta löytyi aiemmin vapaussodan muistomerkki. En tiedä, onko tämä muistomerkki enää paikallaan. Hautasmaan kohdalle on rakennettu joen yli riippusilta. Tätä Uksun tsatsounaa kutsuttiin Neitsyt Marian tsatsounaksi. Yläuksun sähkövoimalaitoksen patorakennelma maantien varassa on särkynyt sotien aikana. Padon avulla vettä säännösteltiin aikaisemmin Uksun voimalaitokseen. Näin olemme tutustuneet Salmin Pokostan kylissä olleisiin kirkollisiin rakennuksiin. Seuraavassa videossa tulee lisää kuvia Raja-Karjalan kirkosta ja tsatsounista.